Siinä sitä sitten ollaan taas. Käännetään sitä täällä, niin me nähdään 20 minuuttia ensin. Noin. Soi tästä lallattelusta. Siirrytään noin. Sivu! Minä mennään taas tähän, niin te näettekin jotain. Sitten me avataan taas pakettia, pukettia avaamaan. Pakeetsia, vai pitäisikö sanoa pikemminkin pakeetsia avaamaan, pakeetsia. Pakeetsia avaamaan ja sinä viisi meidän. Olfa toast kniffä. Saatana! Nyt avataan pakeetsia tällaisena saatana hyvällä työkotaaksi. Vuosittelen tätä. Ei lupa nyt kannassa, mutta avataan sitä nyt hyvin. Pakeetsi tästä. Näin. Tämä on itse hyvä avain. Oikeasti suosittelen. Tällä näin ja tota... Täältä ostin tämmösen lavatettuun, en ostin. Mä oon lähempää vettettu. Siinä. Tämmönen tuo. Sisäilman mittaus, ilmanlaatu. Eli täällä näkee sisälämpötilan muistaakseni näkee sisälämpötemp, eli sisälämpötilan näkee. Smart Indoor Air Quality Monitor, eli merkki on AirThings, merkki on AirThings ja malli on Vove Mini. Eli tää on AirThings-merkkinen Vove Mini Smart Door Air Quality Monitor. Eli se on suomennettu, että SmartThings Vove Mini on tämmönen älykäs sisä ilman mitta monitori. Eli niinku älykäs sisäkäyttöön tarkoitettu ilman, eli älykäs sisäilman mittaus tämmönen. Ja tota noin niin. Joo. Eli tämä tota noin niin mittaa temp. Tää mittaa temp, mikä näkyy tossa. Noin temp. Elikkä niinku temperature, elikkä se on suomennetuksi sisälämpötila. Sitten me niinku humidity. Tuossa. Elikkä se on niinku tämmönen kun sisäilman kosteus. Sitten TVOK. Tuossa.
se on niin ilmanlaatu. Eli ilmanlaatu, kosteus ja lämpötila. Ilmanlaatu, the vok, kosteus, humidity ja sisälämpötila, temperature. Sisälämpötila, temperature, sisäilman kosteus, humidity ja sisäilmanlaatu, the vok. Nämä kaikki voivat olla. Tämän voi yhdistää niin kuin Connect, Amazon Alexa tai Workwith, Google Assistant tai Workwith, IFTTT tai Antix Smart Linkiin tai Bluetoothin avulla. Monta tapaa teillä. Tässä monta tapaa yhdistää. Toi hetkeksi tähän. Tähän. Nyt sitten sillä siis sitten otetaan tänne tästä. Ottakaa sen, mä tämän kohtiin. Oha, noin, nyt alkaa. Eli catches. Otetaan tästä. Eli ensin opas. Tätä voi käyttää siis näillä kielillä. Usein vanhoilla. Tätä löytyy kieli. Ohjekirja löytyy. No kaikki, no sitten sä tätä selittää. Oikeilla löytyy. Eli suomen kielikin löytyy täältä. Kyllä. Näitä ensin vähän voidaan tarkentaa lukea tästä vähän ohjeesta eli. Ennen tässä lukee tietenkin, kuinka tämä yhdistetään. Tän voi siis laittaa joko kattoon kiinni tällä hytyllä. Tai sitten tän voi laittaa, tän voi sitten ihan tota noin niin pitää pöydällä myös tämmöisellä. Täältä löytyy tää peli, pöytä ja jalkakin, jonka kiinnittää tuohon. Jalallakin. Mehän käytetään tätä jalalla. Valiksahtaa tuolla, että ei käytä kunnolla. Joo. Magneetilla tällä oli kiinni. Batterit tässä tietenkin. Ja tämä pitäisi kuulemma kestää 3 vuotta. Batteri käy 3 kahenaan batteria käyttää. Ja tämä ilmeisesti pitäisi niin 3 vuotta kestää yhdellä paristoilla ennen kuin tarvitsee paikkaa. Mm-hmm.
ainut etti yritti on, mä käyn nopeasti nakasin ja puhelin ei kestä kauan. On muuten vaan kaikista jotta tottunut siihen. Tiedät, että mä oikeasti kestä kauan. Mä puhelin. Joka oli esteenä tyhjyyspatterista, ei saada kontaktia, siihen klotan ne patterit sitten ennen kuin se ottaa käyttöön. Sitten me ei pitäisi oleta tähän, mutta me laittaisin sen etukäteen, niin nyt aletaan tästä kokkosvaiheesta sitten. Joo, eli nyt follow in up into the connect desive, eli nyt apista pitäisi niinku.
69 Anturit tarvitsevat 7 päivää täyteen kalibrointiin ja tarkkuuteen. Okay. Se ei nyt vielä jotain sinne, minne pitikin viedä. Nyt tuutte mukaan. Täällä vaihdetaan lokatioon näin. Jatketaan asetuksia. Asetteluita täällä. Jatketaan asetuksia.
teised. Näin. Nyt se on tuossa. Näin. Mut kiitos, että katsotte videon. Nyt se on näytetty teille ja kiitos teille tästä videosta. Tai siis mä en sen tehnyt teille, että tiedätkö teki tämän meikäläistä videosta, mutta tuota siis kiitos teille, että katsoitte tämän videon. Siitä kiitos katselulle. Kiitos katselusta teille. Ja nyt sitten me voidaan vaikka tutkiskella, mitä tietoja tässä näkee. Mutta sitten kerron 7 päivän jälkeen, eikö se ollut silloin jo, katsotaan. Ottakaa se hetki. Joo, kerron sitten 7 päivän jälkeen, mikä on tää tarkka lukema täällä, että tässä lukee näitä sensors need 7 days for full calibration and accuracy. Eli anturit tarvitsevat 7 päivää täyteen kalibroitin ja tarkkuuteen. Eli siis kun sä otat käyttöön jonkun tollasen otat ton laitteen käyttöön, niin siellä sijainnissa missä käyttöön, niin tommosen 7 päivää, eli 1 viikon se tarvii aikaa. Ja sitten sen jälkeen se on kalibroinut sen tarkasti sen sijainnin ja huone yleisen ilman tilankuva ja kaikki näin. Niin sit se alkaa näyttää näitä tarkkoja tietoja siitä 7 päivän jälkeen sit siitä eteenpäin. Se on vastatettu käyttöön. Eli palataan sit 7 päivän jälkeen, mä kerron teille, mitkä ne tarkat kukkia. Sehän ei kohdevalo niin sanotusti. Että näin. Ei muuta, moi.